Ja Sharks tuuttaa sen, Penguins päätyy, mutta nyt he eivät pääse suoraan painetta antamaan. Könitz, Rust, vauhtikohde Brian Rust tulee hyökkäysalueelle, Schultz paikkaa ja siinä on 1-0! Chris Könitz, toinen maalielusta pelaaja, Sankari, vai onko se Rust, joka siellä on? Taitaa olla Brian Rust, joka maalin tekee. Yhtä kaikki, Pittsburgh Penguins siirtyy 1-0 johtoon. Ja se on se nopeus, pelin kääntö, jolla joukkue tulee ja tavaramerkki puree. Juuri näin, nopea keskialueelta. Tästä tippi, Rasta tästä tekee kaiken työn, loistava rystysyöttö. Sieltä tulee toisesta aallosta. Vajaat yhtä tilannetta lukuun ottamatta, Pittsburgh on selviytynyt näistä oivallisesti. Crosby, loistava kääntö, Sheary, 2-0! Connor Sheary painaa kiekko takapeltiin. Crosby passaa, Sheary tekee. Näin nämä kaksi kesken kauden joukkueeseen liittynyttä vauhtikonetta. Brian Rust ja Connor Sheary ovat molemmat maaliteossa. Ja Sharks on vähän äimän käkenä tällä hetkellä. Kyllä, Crosby luo siinä loistavasti tilanteen. Sharks on vielä vähän sokissa tuossa maalissa siinä. Taas Brown, sama pakkipari, ykköspakki. Burns, Donskoi päädy kautta, Hertel kääntää, kaventaa 2-1! Thomas Hertel, the hammer, lyö tämän ottelun Sharks avausosuman. Jonas Donskoi syötöllä, ja 3-0-2, kun ottelun toista erää on pelattuna. Sharksin ylivoima, se tuottaa tuloksen. Äärimmäisen tärkeä maali Sharksin. Ja loistavasti pelaa Ward ja Burns tuossa viivan alla. Ja sitten Donskoille tulee... On sentään iholla. Donskoi. Tässä näkee hyvin tuo Pittsburghin viisikko. Aivan tiiviinä, kaikki syvällä. Ja sitten tullaan vastaan, kun pakille kiekko menee. Barry torjuu, Malone kääntää ja tasoittaa tämän pelin. Patrick Malone kokemus puhuu puolestansa. Ja Sharks tekee toisen erän toisen kaapin. Näin tämä hyökkäyspeli pitkä mylvintä, se tuottaa Hailaumalle illan toisen osuman. Ja se on Logan Couturin ketju ja Patrick Marleau. Let's hang miinus kulmasta yrittää, Burns on menettänyt mailansa tilanteessa. Kiekko tulee maaliin kolmalle ja siinä on Nick Bonino! Sieltä se Niinimaan veikkaus osuu kohdille. Kotijoukkue tinttaa valotaululle 3-2 ja Nick Bonino maalin tekijänä. Siinä taistelupari Letang Burns. Letang tulee sinne pakin paikalta viimeiset minuutit, uskaltaa tulla syvään, ajaa sinne sisään. Burns menettää.